Kari Varis, onnittelut Finlandia 50 kilometrin perinteisen kilpailun voitosta. Minkälainen kilpailu sinulla tänään oli? No alku 10 mentiin rauhassa ja sitten 10 jälkeen oli kova nousu, niin siellä vähän lisäsin vauhtia ja vetäjä Lasse Paakkonen ja Aleksandar meidän siihen. Sitten vetin tasaista vauhtia tuohon loppuun asti, että ei saattakaan tulla kiinni. Minkälaisin ajatuksin laskettelit tähän stadionille sinä Lasse Paakkosen kanssa? Oli todella tiukka loppukirikamppailu odotettavissa. No kyllä luoti loppukiri ja suksi oli hyvä tänään, niin ei ollut mitään isompia ongelmia tuossa. Sinulla on noita Finlandian voittoja 6 tätä ennenkin. Niin. Miten pystyt arvottamaan näitä voittoja? Voivatko kaikki yhtä tärkeitä ja arvottavia? No kyllä ne tärkeitä on ja ei sitä näkään helpolla tullut. Että vähän ojentajat myös kramppailla välillä, mutta hyvä loppu ja siihen vähän parani fiilis tuohon viimeiselle kympille, niin rupesin uskoa siihen, että mä olisin tänäkin kone voittaa. Minkälaisin ajatuksin huomenna vapaan kisaan? No lähdetään mukaan ainakin, että ei ole tarkoitus huomenna vetää ainakin.